anna vain jo. Kommentoista kotteluasi. Ei siinä ollut paljon kommentoitavaa, että ei ollut mikään hyvä peli. Onko sulla lähiaikoina lisää turnauksia tiedossa? On, mä lähden Peru Internationaliin nyt maanantaina. Millä mielellä lähdet niihin turnauksiin? Mä oon miettinyt vielä hirveästi, että yritän tässä sulatella tätä tappiota eikä. Ja kiitti ja tsemppi jatkoa. Kiitos.